Morjesta ja tervetuloa Uovideon pariin. Tämän videon aikana mä käyn lävittele pari uutta tuotetta, niiden myötä semmoista järjestelmällisyyttä, millä saataisiin aika enemmän kalastaa ja semmoinen turha värkkääminen jäisi vähemmän. Sitten kerrotaan vähän vanhaa, eli kalastuslaukkuja, niiden hyödyntämistä. Eli kaksi uutta tuotetta, viehenrasiat, isompi ja pienempi. Voisin tämän pienemmän näyttää ensin tästä. Eli näin päin mitta, pituussuunnassa 27,5, leveys 18,5, korkea 4,3 senttiä. Ja se, missä tämä rasia on tuttu ja tätä on kysytty meitä paljon, niin se, että jos olet ostanut valmiita lajitelmia tässä rasiakoossa, missä on ollut jikit valmiina, ja sitä on kysytty, että saisiko se tyhjänä. No nyt sitä saa. Eli se on täysin sama rasia tyhjänä ja sinne voi sitten itse jatkossa niin omia ottipelejä laitella niin kuin haluaa. Se sisältää 6 välilevyä ja 6 lokeroa. Eli jos jaat kaikki puolessa välissä, niin saat 12 paikkaa. Ja nämä on kiinni tämmöisellä muovinastoilla toisissa. On hoksannut, että terävä puukko on paras tuohon erotteluun. Eli juuresta poikki kunnolla tuo, jos sinne jää saa muovi nastaa, niin se tahtoo menettää muotua ja sitten ei kansi passa kunnolla paikalle, jos kaikissa töröttää noita. Se on mitoitettu sillä, että se passaa just nätisti, kun otetaan kaikki pois. Sitten tämä isompi rasia. Eli pituus näin päin 37,5, leveys 22,5 ja korkea 3,5 senttiä. Eli aika slimmi näin isoksi rasiaksi. Ja täällä on valmiina välilevyt sitten paikallaan. Ja eli niitä ei tarvitse leikkoa. Niitä voi siirrellä ja vaihdella sitten, miten tuo itselle parhaiten sopii. Näiden uusien rasioiden myötä mä innostin käymään omat viehet läpi ja tekee semmoista järjestelmällisyyttä. Niin käyn sitä nyt vähän läpi, että tuo mikä se mun tyyli on. Kaikilla se oma tyyli, mutta se minkä itse näin parhaaksi. Elikkä, no tässä on valmiina tehtaalla laitetut louhet. Mutta voisin ottaa vaikka täältä alimmana. Mulla on täällä kokko 12 ja venes 10. Elikkä mä oon merkannut tähän tämmöisellä tarrakirjoituskoneella kanteen. Tähän etuosaan ja molempiin päätyi. Eli silloin kun se on mulla kalastusvarastossa hyllyllä, mä näen tässä etuosassa tai päädyssä, miten mä piästään siellä. Tai sitten jos mä laatikosta loniin niitä ja katon, niin mä nopia näen tuosta päältä, että mitä kokoa siellä on. Ja semmoinen vinkki myös, että jos vennellä ollaan esimerkiksi kaverin kanssa kalalla ja kaveri ei tarvitse kysyä, että missä on sitä 9-senttistä kokkoa, kun se sitten tietää, niin se voi itse lukia hiljaa ja vaihtaa sen mukaan vie. Näitä värejä on tietyissä malleissa tosi paljon. Eli ukkojikilläkin niin melkein 20 eri väriä. Niin tässä on hyvä esimerkki. Mulla on 6 väriä tässä ylärivillä. Sitten mä mietin, että no mitä mä tänne alas laitan. Niin sitten mä hoksasin, että mulla oli kokkojikejä. Eli mulla on ukko 5 senttinen ylhäällä, kokko 9 alhaalla. Ja kokkoja on pelkästään 6 väriä. Eli ei tarvitse arpoa sieltä värejä, mitä mä haluan vaan. Otin kaikkia värejä ja sitten laittoin tähän. Ja aika hyvä kompo on mun mielestä, kun lähtee aavenkalalle vaikka. Niin 5 senttinen ukko ja 9 senttinen kokko. Siinä on aika 4 senttiä erona kahta eri kokoa ja sopivasti eri värejäkin. Niin suosittelen kyllä tätä, että voi tussilla merkata. Ja mulla oli tämä tarrakirjoituskone, niin todella kätevä. Ja se, missä tämä on varmasti tulee iso hyöty, on mulla vielä vähän työn alla, mutta teen kyllä niin nuo jikipäät. Monella tahtoo mennä vähän sekaisin, siellä on monta eri koukkukokoa ja painoja. Mutta jos olet hoksannut, niin jasu jikipäät nykyäänkin ne myyä, niin siinä pussissa on todella hyvin merkattu se koukkukoko ja se suositus, mille jikille se niin senttimäärissä on sopiva. Niin ne voit tuolla tarrakirjoituskoneella laittaa joka rasian kohdalle, siihen lokeron kohdalle päälle se koukkukoko, se vaikka se nupin grammapaino ja se suositus minkä kokoiselle jikin.
niin sitten kun sä oot vesillä kalalla, niin siitä katot vaan, että no, tämä on tälle ja ei muuta kuin laittaa paikalle. Ja sitten jos on ensikertalaisia kavereita mukana, niin se vielä auttaa niitä jatkossa siihen, että ei tarvitse aina luomella katsoa ja alkaa miettimään, että passaako se tuo. Sitten tämä iso rasia. Se, että mihin minä tätä käytän, niin meiltä on paljon kysytty sitä, että missä me säilytettäisiin pintupeja. Ollaan kokkeltu erilaisia laatikoita, rasioita, semmoisia ämpäreitä reunalta roikutettu, mutta näissä on se vaijeri sydämi, niin se tahtoo kaikki olla loppupeille, jos ämpärin reunalla on, niin kaikki sekaisin siellä pohoja. Kaikista paras tällä hetkellä on tämä iso rasia. Ja tässäkin mulla on spintupea paikki 45 grammaa, sitten mulla on snakeja ja flässiä, mahtuu tänne päähän mukavasti. Eli tässä isossa rasiassa myös mulla on kirjoitettu, niin eli paikki 45 grammaa, flässi 12 grammaa ja snake. Samanlainen sivussa päädyissä ja kannen päällä. On simppe. Sitten mini disco. Ai että, nämä on mahtavia hauelle, niin näitäkin meni nätisti, niin todella paljon ja hyvin tänne rasiaan. Näitä on mukava sen täällä käyttää. Eli mulla on 15 grammaset yhdessä ja 25 grammaset yhdessä. Ja mulla on nyt on valikoitunut näihin isoihin rasioihin. Mä vennellä paljon käyn kalalla. Ja mulla on tässä tämä laitakiinike. Niin sinne menee 3. Todella nätisti. Ja semmoinen vinkki, tässä rannalta käyvän kalalla. Ja tämähän ei mahu näihin kalastuslaukkuihin tämä iso rasia. Kannattaa pitää yhtä vaikka tyhjänä. Jos joku iltapisto lähtee käymään rannalta, niin laittaa tämmöisen pienempän rasian, niin sille illalle tai päivälle niin sopivat ottipelit. Ja tämä mahtuu sitten sinne laukkuun. Tämä Yasu Olokan laukku. Tämä on niinku todella kätevä. Sanotaan, että tämä on niin huomaamaton. Se niin nätisti pyörähtää tätä selässä tähän etupuolelle. Ja todella nätisti tähän isompaan, mikä on lähempänä rintaa, niin tämä pienempi rasia. Sitten menee seuraavan taskunkin. Tuonne pienempään, niin voidaan laittaa vähän kalapihtiä, leekaria, puntaria, vähän työkaluja, piilasaksia mittaa. Ai että täällä on mukava sen lähteä tuo kalalle. Tulee nätisti mukana ja sitten ei pelkästään kalasteille, että vaikka jos olet kuvaaja, niin kamerat menee tosi nätisti tai päiväretkeilijät, niin pienet tarpeet sinne menee, niin hyvä laukku. Sitten käydään nämä kaksi muuta kalastuslaukku. Eli tämä pienempi näistä jäljellä olevista. Tänne menee 4 näitä pienempää rasiaa. Ja sehän näitä oli näissä pienemmissä se tärkein pointti. Eli tämä on yhteensopiva näiden meidän kalastuslaukkujen kanssa. Eli ne mahtuu sinne. Ja tässä nyt on kätevä nähdä, niin nuo mun tekstit, mitkä mä oon kirjoittanut. Se, että siinä kun viehettä vaihtaa, niin ei tarvitse käyttää joka rasia käjeensä. Se ei kuitenkaan aina ensimmäisellä osu siihen, jos on vaikka 4 rasia. Nyt kun siinä on tuo teksti, niin asat kerralla oikean rasian kouraan ja aina jää se minuutti kaksi enemmän aikaa kalasta. Ja sitten näihin päätötaskuihin mahtuu pientarvikkeita, jotakin siimarullaa, puntaria, leekaria ja tähän etutaskuun niin mahtuu kans pientä viehärasia tai kalapyyhettä. Sitten käydään tämä tilaihme, eli isoin näistä kalastuslaukuista. Ja tänne menee siis ihan järkyttävää määrä. Tänne menee näitä laukkuun sopivia rasioita 5 kappaletta tähän isoon taskuun. Ja siinä samanlainen. Siinä on nätti lukija, että tuo mitä on mitäkin laukussa. Ja täällä on vetoketju tässä taskun sisäpuolella, johon saa myös pientä tarviketta kiinni. Ja katsotaanpa tämä päällypuoli. Siihen mahtuu yksi rasia myös, tai sitten voi itse monesti niin laittanut sen, niin näillä työkaluilla
sihtiä, puukkua, vähän ikinuppeja, pikkurasia. Tällä niin kuin sanotaan, että pitempikin reissu, niin tänne saa kyllä laitettua sen mukaan, mitä varmasti tarvii mukaan. Kaikki mahtuu. Ja tähän videon loppuun vielä lyhyt tiivistelmä, mitä käytiin läpi. Eli tämä iso rasia. Tähän mahtuu tosi hyvin nuo isot spintupet, minidiskot, paikit, diskot. Mitä näitä on? Hauvalle isoja spintupeja ja sitten vielä mahtuu päätyihin tätä flässiä ja sneikkiä. Ja tämä oli yhteensopiva tähän veneen kaiteeseen, tulemaan tähän rasiatelineeseen. Niitä meni 3 kappaletta. Toki jos veneellä paljon kalastat, niin silloinhan tähän voi laittaa jikiä ja muuta viehettä. Ahavenelle ja kuhan esimerkiksi. Ja tässä pienessä rasiassa se ykkösjuttu oli tämä yhteensopiva näiden laukkujen kanssa. Eli näitä meni 4 kappaletta tuohon vähän pienempää ja tuohon isompaan 5 ja yksi vielä sinne hattuhyllylle. Ja suosittelen kyllä tätä merkkausta. Eli se nopeuttaa paljon kalalle lähtöä ja myös sitten kun kalalla oot, niin että mitä on missäkin pakissa. Ja nämähän ei ole vesitiivitä nämä rasiat. Ja se on se etu, että tuo, silloin kun nämä on kiinni, niin ne jonkun verran myös hengittää. Että vaikka spintupeja on, niin ne voi tuo vähän nopeammin kuivahtaa, jos unohtuu rasia vielä kiinni. Että toki näihinhan voi vähän porata reikiä, jos on puhtaasti spintupeja käytössä, niin saa sitä myöten nopeammin kuivumaan. Kiitos kun katsot videon loppuun. Ja toivottavasti näistä vinkkeistä oli sulle hyötyä. Ei muuta kuin laitatte kalavehkeet, mintti ja kaverit mukaan. Nyt on kesälomaan kuumimmillaan, niin ei muuta kuin kalalle. Kiitos ja moro!